Okei. No niin, rakkaat Jeesuksessa, me ollaan tultu tänne Arttu Pörin kasten juhlaan ja otan muutaman kohdan Jumalan sanasta. Kiitos Jumalan henki, että sinä tulet tähän tilanteeseen ja Herra rakastaa sitä, että ihmiset tekee omistautumisen osoituksen sinulle. Kiitos Herra, että saadaan suorastaan juosta veden ääreen ja erottautua sinulle Herra. Olla kastettu sinun kuolemaasi ja nostettu sinun ylösnousemukseesi ja vaeltaa uudessa elämässä Jeesuksessa Kristuksessa. Kiitos etuoikeudesta Herra ja kiitos Herra, että Arttu on Jumalan mies. Herra, kiitos Herra, että hänellä on puhdas sydän ja tämä on todellakin hyvän oman tunnon pyytämistä Jumalalta. No niin, Markus 16:15 sanotaan tällä tavalla näin. Menkää kaikkeen maailmaan, nämä Jeesuksen omat sanat, ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luodulle, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotuksen. Ja sen jälkeen tässä puhutaan niistä merkeistä, mitkä seuraa niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia. Tämä on musta mielenkiintoista, että se on niin kuin ensimmäisenä tässä. Puhuvat uusilla kielillä, no sehän jo puhuu uusilla kielillä. Nostavat käsin käärmeitä, jos he juovat jotakin kuolettavaa, se heitä vahingoita. Heidän pitää paneman kätensä sairasten päälle, tämä on Biblian mukaan, pitää paneman kätensä sairasten päälle ja he tulevat terveeksi. Ja kun Herra oli Jeesus puhunut nämä sanat, hänet otettiin ylös taivaaseen ja hän istutui Jumalan oikealle puolelle. Mutta he lähtivät ja saarnasivat kaikkialla ja Herra vaikutti heidän kanssaan ja vahvisti sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Eli nämä on Herran omat sanat, Jeesuksen omat sanat. Sitten apostolien teot 2.38. Tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen. Jeesuksen Kristuksen nimen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen lahjan. No tässä tapauksessa sä oot jo saanut pyhän hengen lahjan aikaisemmin. Mullakin kävi muuten niin päin, että mä sain ensin pyhän hengen lahjan, koska mä, tietysti mulla oli se, niinku, että mut on jo lapsena kastettu, että mä, niinku, mulla kesti siinä, mutta sitten tuli niin voimakkaasti henke, että pitää mennä kasteelle. Roomalaiskirje 6. luvusta. Tämä on nyt mielenkiintoinen Paavalin selvitys tästä kasteesta. Tämä on 6. luku ja jakeesta 3. Vai ettekö tiedä, että me kaikki, jotka olemme kastetut Kristukseen Jeesukseen, olemme hänen kuolemaansa kastetut? Niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan. Että niin kuin Kristus herätettiin kuolleista isän kirkkauden kautta, samoin meidän pitää uudessa elämässä vaeltavan. Tämä on mahtava asia. Eli tässä me puhutaan uuden luomuksen identiteetistä ja tämä kaste on kuuliaisen teko osa sitä uuden luomuksen identiteettiä, että kastetaan Jeesuksen kuolemaan ja nostetaan ylös hänen kanssaan. Sillä jos me olemme hänen kanssaan yhteen kasvaneita yhtäläisessä kuolemassa, niin samoin myös yhtäläisessä ylösnousemuksessamme. Sillä tiedämme sen, että meidän vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiinnaulittu, että synnin ruumis kukistettaisiin, että me enää syntiä palvelisi. Sillä jos joku on kuollut, se on vanhurskautunut pois synneistä. Tämä on muuten ihana asia, että meidät on todellakin, että kaste puhuu kasteesta ja uudesta elämästä ja uudesta luomuksesta. Tämä on kuuliaisuuden teko ja se on hieno, kun sä olet mennyt kasteelle tai olet menossa kasteelle. Sitten Pietarin kirjassa vielä Pietarikin haluaa sanoa tästä asiasta. No niin, se aukesi suoraan, mutta tämä on tärkeä kohta varmaan. Ensimmäinen Pietarin kirja luku 3. No niin, rakkaat Jeesuksessa, jae 20. Niin tästä puhutaan ensin Noan päivistä, kun 8 sielua pelastui veden kautta. Ja se on vertauskuva tästä sinun uskon kasteesta. Ja 21. Tämän vertauskuvan mukaan vesi nyt teidätkin pelastaa kasteena. Mutta Amplified vielä tarkentaa tätä, mitä tämä tarkoittaa, tämä pelastaa. Niin tässä puhutaan vapauttaa sinut sisäisistä kysymyksistä ja peloista. Eli pelastaa teidät kasteena, se ei ole lihan saastan poistamista, vaan hyvän oman tunnon pyytämistä Jumalalta Jeesuksen Kristuksen ylösnousemuksen kautta. Hänen, joka on mennyt taivaaseen ja on Jumalan oikealla puolella. Ja hänen allensa ovat enkelit ja vallat ja voimat alistetut. Eli siinä on valtava voima ja voitelu kasteessa. Ja Afrikassa, kun ihmisiä kastetaan, niin siellä tapahtuu paljon henkivallasta vapautumista. Rose Möller, mikä täällä Suomessa on käynyt, niin jollakin oli hävinnyt joku saatana tatuointikin rinnasta Tanskassa. Niin tiedätkö, kun se oli ollut kasten vedessä. Mutta vihollinen viha on tietysti hengellä täyttymistä, pelastumista ja myöskin uskovien kastetta omistautumisen osoituksena. Okei, mutta kaste sinänsä ei pelasta, koska se ristin ryövärihän sanoi, että muista minua, kun tulet valtakuntaan, siihen hän ei ehtinyt mitenkään mennä kastelemaan Jeesuksen veri pelastaa. Mutta tässä puhutaan hyvän oman tunnon pyytämisestä.
Eli siinä puhutaan upottamisesta tai hautaamisesta, että sä menet veden alle. Ja se on todellakin siis hautaaminen. Sen tähden pidetäänkin muutama minuutti veden alle. Ei vain edeskaan asmailla kiusaa sillä, mutta se, ei ole, mutta se tarkoittaa sitä, se on niin kuin hengessä tapahtuu tämä hautaaminen. Okei, mutta nuoret miehet kastetaan, että pikkulapset omistetaan sitten herran. Aamen. Tämä on valmispäätös. Okei, sitten mä sanon vielä nämä loput asiat. Kasteesta puhutaan Jumalan sanana, siis Johannes kastajahan kastoi vedellä parannukseen. Ja se oli kuuliaisuuden kaste, jonka itse Herra Jeesus otti kuuliaisuuden kasteen, että hän täyttäisi kaiken vanhurskauden meidän edestämme. Mutta kaste on muitakin tietenkin pyhässä hengessä kastamista ja se, että me uudesti synnytään vedestä ja hengestä. Mutta tämä on nyt kastetta vedessä ja se kaste katkaisee myöskin ja murtaa yhteyden menneeseen. Eli tässä puhutaan hyvän omantunnon pyytämisestä Jumalalta. Paholainenhan ei halua, että ihminen menee kasteelle, vaan se yrittää vesittää tämän kasteen merkityksen. Mutta tämän sun tunnustuksen kautta, minkä Harri sit pyytää, niin siihen liittyy vielä se, että sut erotetaan Kristukselle ja se on todella mukana. Jotain haudataan kastevedessä, vanha luonto ja siis tämä vanhat siteet ja noussaan uuteen elämään. Kiitos Herra siitä. Kiitos Herra tästä etuoikeudesta, että saadaan mennä uskovien kasteelle. Kiitos Herra siitä. Ylistys ja kunnia, kirkkaus, valta, voima, rikkaus, viisaus ja väkevyys. Ja vielä juuri tämä, että oman suun tunnustuksen kautta, niin Harri pyytää sen oman suun tunnustuksen. Ja me kiitetään siitä, Herra rakas, että se on todellakin hyvän oman tunnon pyytämistä Jumalalta. Kiitos tästä kuuliaisuuden askeleesta. Tämä on valtava merkitys hengen maailmassa ja siinä on Herran mielisuosio. Harri, haluaisitko sanoa vielä tähän jotakin, tähän väliin? Ei kun nyt ole mitään mieltä. Joo, Paulilla oli joku ajatus. Joo, kiitos Jeesus. Tämä on hieno. Kiitos Arttu kutsusta tänne. Ja mä olen nyt muutaman kuukauden saanut Artun kasvua seurata ja tämä on uskomatonta. Mun sydän niin iloitsee Artun janosta, mikä hänellä on Jeesuksen puoleen, halusta muuttua ja kasvaa ja vahvistua uskossa. Mä niin iloitsen. Aamen. Ja mä todellakin allekirjoitan kaikki noin, mitä sä äsken sanoit. Uudesta syntymässähän me on saatu uusi olemus, uusi henki, Jumalasta syntynyt. Jumala näkee meitä täysin Jeesuksen kaltaisena, täysin kirkastettuna meidän hengen kautta, koska me ollaan jatkuvasti Jeesuksen verellä peitettynä. Mm. Jumala Isä näkee meidät Jeesuksen sovitustyön kautta, täydellisesti muuttuneena, täydellisesti liitettynä häneen. Mutta uudesti syntymänkin jälkeen meidän sielu on vielä muuttumattomassa tilassa. Loppuviimeen hengellinen kasvu on vaan sielun voimien kukistamista, koska sielu on tottunut elämään pimeydessä maailmassa. Ja lähtökohtaisesti meidän sielu vastustaa Jumalaa. Mm. Sen takia upotus Jeesuksen nimeen on meidän vanhan luonnon kuolettamista. Me tehdään niin kuin päätös mennä ottaa upotus Jeesuksen mallin mukaan ja antautua Jeesuksen auktoriteettiin, kuolettaa meidän vanhaa minuutta, vanhaa luontoa ja pukeutua siihen uuteen, mikä Jeesus on meille valmistanut. Ja mä tiedän monia ihmisiä, mäkin olen ottanut upotuskasteen 2 kertaa. Joo. Joo, silloin aika pian niin uskoontulon jälkeen mä olin kanssa ihan mielettömän janonen ja se pyhä henki nosti sen jo ihan muutaman kuukauden päästä niin kuin mun uskoon luostaa, että nyt upotukselle. Yeah. Mutta viime kesänä tuli uudestaan, koska mä koin, että vielä on sitä vanhaa roskaa niin paljon. Pyhä henki alkoi uudestaan puhumaan, että ota uudestaan upotus. Ja just kun mä olin eilen yhdessä kokouksessa, niin siellä yksi nainen todisti, että hänet pyhä henki on vienyt 5 kertaa upotukselle. Koska aina on tullut niitä uusia kerroksia, mitä on pitänyt niin kuin riisua. Ja se on aina uskonteko. Se on aina niin kuin uusi omistautuminen Jeesukselle. Joo, kiitos Isä, mä siunaan tämän päivän. Kiitos Isä. Ja kiitos Jeesus siitä pelastuksesta, minkä sä oot meille valmistanut.
Kiitos uudesti syntymästä, mutta kiitos siitä, että me saadaan joka päivä pelastua sisälle, enemmän sisälle, Isä, sun valtakuntaa. Halleluja, Herra Shanna, Herra Heie, on siunattua. Aamen. Aamen. Kiitos paljon. Okei, sitten vaan. Pois päältä se jo. Mitä? Pois päältä se jo. Ei, mä otan pois. Mä otan siirryn vaan tänne altaalle sitten. Onko tää yksityinen filmi sitten? Olkaa hyvä. Onko tää yksityinen filmi nyt? Se menee nyt sinne meidän ystäville. No. Olkaa hyvä. Elämästä. Me asutaan uuteen elämään. Myskasten kautta. Kyseessä meidän kanssa. Tässä hetkessä. Me hylätään synti. Me irtisanoudutaan synnistä. Jos me sitoudutaan sinuun. Herra, kiitos, että kuolit meidän puolestamme. Tunnustan, että Jeesus Kristus on minun Herrani. Olen tunnustanut Jeesuksen Herraksi. Minä kastan sinut, meidän Herramme. Arttu, minä kastan sinut, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimeen. Valmis. Meni tosi hienosti. Extempore. Ei se tarvii, mutta se meni tosi